Huomenta. Tänään on torstai ja tänään on luvassa ihan tavallinen arkipäivä, eli mä oon lähdössä aamuvuoroon. Kello on kohta 5:05. Let's go! Kello on 6 ja mä oon palannut takas elävien kirjoihin työpäivän jälkeen. Tänään oli taas semmonen päivä töissä kyllä, että oksat pois. Mä olin ihan loppu. Ei muuta kuin suihkun kautta päikkäreille ja still alive. Mä oon taas hengissä. Me lähdetään Vilmankaan nyt Minimanin kautta tallille. Meidän pitäisi hakea Villelle uusi vesiastia, koska se on onnistunut polkemaan hokireijät vesiastian pohjaan, joten se vuotaa. Mä ihmettelin yksi päivä, kun mä olin justiin täyttänyt vesiastia ja menin hetken päästä uudestaan, niin se oli tyhjä ja hevosta ei ollut tarhassa, että mitä on tapahtunut, mutta sit mä huomasin, että siellä oli pieni hokin polkema siellä pohjassa. Niin mä sehän huomasin. Niin, tai sä huomasit, niin sehän selittikin sitten asian. Mäpä tässä samalla päivittelen vähän kuulumisia. Mä nyt en oo taas muutamaan päivään vloggannut, koska siis tää työ tekee mut niin väsyneeksi, että tällä hetkellä ei oo vaan niinku jaksanut kaivaa kameraa esiin, mutta oho, nyt tuli aurinko eteen. Ensinnäkin meiltä yksi päivä mä tulin iltavuorosta, niin isäntä oli laittanut viesti, että älä sitä ihmettele, että sohova on heitetty ulos. Hänellä meni siis hermot ja hän heitti meidän olohuoneen sohovan, ainoan löhöämispaikan meidän kodista, niin heitti se ulos, koska sillä meni hermot, kun se oli niin likainen ja karvanen ja vanha ja nukkanen, niin mä olin vaan, että asia selvä, että ei muuta kuin seuraavana päivänä lähdettiin koeistumaan sohovia, käytiin, missäs me käytiinkään, me käytiin Jyskissä, Sotkassa ja Maskussa. Ja meillä löydettiinkin sitten sohova Sotkasta, aivan unelma, ihana nahka, musta nahkasohva. Ja niin, pistettiin tilaukseen, joten sitä nyt odotellaan. Ja istutaan lattialla sillä väliin. Mä raahasin meille pari semmoista vieraspatjaa siihen olkkarilattialle väliaikaisratkaisuksi. Niin eiköhän Jere sitten innostunut nukkumaan siinä. Se on nyt 2 yötä nukkunut olkkarilattialla. Ja nyt viime yön jälkeen se sanoi, ensimmäinen yö meni hyvin, mutta viime yön jälkeen se sanoi, että kyllä mä uskon, että mä menen sänkyyn ensi yönä. Niin tosin pappa oli vireillä. Niin se nyt halusi kokeilla semmoista retkeilyä olohuoneen lattialla. Niin joo, näin. No niin, löytyi tämmönen todella kauniin värinen vesisanko Villelle ja 34 litraa. Ei kun 43. Ja sitten ostettiin myös vähän C-vitamiinia. Jospa se vähän piristäisi heppaa. On se kyllä piristänyt jo, mutta pieni lisäpiristys ei olisi pahitteeksi. Tää siis auttaa parantaa veriarvoja ja auttaa myöskin raudan imeytymistä, kun sillä se hemoglobiini on ollut matalalla. Niin kuten ihmisilläkin, jos otetaan rautakuuri, niin otetaan se C-vitamiinin kera. Niin tulee paljon parempaa. Vai mitä Vilma? Vilma tietää. Joo. Kokemusta on. Nyt lähdetään tallille. Hei! Oliko lämmitä? No nyt kastele ihan kokonaan. Hei Vive poika! Hei Ville poika! Kato, kun mamma osti sulle uuden vesiastian. Ai. Ei muuta kuin laittamaan sitten. Vilma täällä putsaa Villen vesiastiat. Ja mä lähden siivoon karsin. Thank you.
kaksi desiä. Ville onneksi aina kakkaa yleensä yhteen nurkkaan, niin ne on aika helppo siivota sieltä, mutta joskus ne on ihan levällä ja sit se on tosi, tosi rasittavaa. Villeltä otettiin tosiaan eilen verikokeet. Eläinlääkäri kävi tuossa päivällä ja yrittikin tänään soittaa mulle, mutta mä olin tietysti töissä enkä vastannut, enkä saanut tästä enää loppupäivästä kiinni, niin menee huomisen puolelle, että selviää, että mihin suuntaan on leukkarit ja hemoglobiini mennyt. Toivotaan, että vihdoinkin olisi noussut viitearvojen edes sinne niin kuin alarajalle, niin oltaisiin vähän niin kuin voiton puolella. Vointi on onneksi vähän piristynyt ja syötettiinkin sille se 2 viikon antepsin kuuri ja siitä oli todellakin apua. Se kiukkuisuus loppui heti, tai noin nyt heti, mutta muutaman päivän jälkeen. Ja muutenkin se alkoi olla enempi ja enempi oma ihana itsensä. Niin nyt kun se ei ole saanut sitä muutaman päivän, niin ei se nyt hirveän pahaksi ole muuttunut. Mutta ehkä pikkusen kiukkuisempi kuin mitä normaalisti, mutta ei niin paha mitä oli. Että tässä nyt taas kahtellaan, että mihin suuntaan mennään. Kotona ollaan ja oi, tulipa alas. Mäpäs näytän teille tämän olkkarin, miltä tämä näyttää tällä hetkellä. Eli tämä on niin kuin se on ollutkin. Ja täällä on Jeren retkipeti. Hei Jere! Tää on erittäin tyhjä. Täällä kaikuukin tosi ikävästi. Hei Tero! Hei Tero! Hei! Joo, että näin. Mutta sohva on tulossa onneksi. Ja yllätys, yllätys, ollaan taas seuraavassa päivässä, eli tänään on perjantai-päivä. Mä tulin tänne mehtään koirankaa aamutarpeille. Niin, se mitä mä unohin kertoa eilen oli se, että mä vihdoin ja viimein sain varattua itselleni ratsastuskouluun ratsastustuntiajan. Eli ensi tiistaina, perinteisenä tallitiistai-päivänä, kun Vilmalla on tunti, niin mut löytää sieltä samaiselta tunnilta. Katsotaan, jos mä saisin vaikka Jeren mukaan kuvaamaan jotakin, niin mä voisin tehdä siitä erillisen vlogin sitten. Mutta siis mä ootan sitä ihan sika innoissaan, koska siitä on useampi vuosi, kun mä oon ollut ratsastuskoulussa. Ja niin, onhan ne vähän erilaisia ne hepat siellä, kuin mitä oma. Että sitä todella odottelen tässä nyt innoissani. Mulla on tänään tosiaan iltavuoro. Ja mun pitäisi soittaa nyt seuraavaksi eläinlääkärille ja kysyä niitä labratuloksia. Sittenpä mä lähdenkin iltavuoroon. Ajattelin käydä miehen kanssa vielä syömässä. Se mun pitää vielä sanoa, että nyt vihdoin ja viimein mun elämäntapa remontti on edistynyt sen verran, että paino alkaa laskea alaspäin, mikä on ihan huippujuttu. Ja teki tuo pieni ruokavalion muutos, vaikka teki tiukkaa välillä. Mutta se on tehnyt todellakin hyvää. Nyt mä oon taas ruvennut pikkuhiljaa lisäämään semmoista NS-normaali kotiruokaa siihen ruokavalioon. Ja ettei mene ihan liikaa salaatin puolelle. Mutta ilmeisesti se teki hyvää ja painoa on lähtenyt yli 5 kiloa. Ihan huippua. Mulla on tosiaan nyt siis tänään on iltavuoro ja huomenna on vielä toinen iltavuoro ja sunnuntaina yksi ihana vapaapäivä, mitä mä ootan ihan kuuta nousevaa. Ja toinen asia, mitä mä myös ootan, on se meidän uusi sohova. Jotenkin kauhean masentavaa, kun ei ole mitään paikkaa, missä löhöillä. No, onhan meillä sänky, mutta se ei ole sama asia, koska mulla on yleensä aina telkkari päällä, kun mä makaan sohovalla.
vaikka mä en sitä kahto. Mutta se on semmonen tapa vaan, mikä on, mistä ei pääse yli. Mut hei, mä tajan lopettaa tän vlogin nyt tähän. Tää oli vähän tämmönen meidän kuulumiset vlogi, koska musta tuntuu, että mä en oo pitkään aikaa vloggannu. Ja no ei sitä nyt hirveen kauan oo, mutta jotenkin semmonen fiilis, että ei oo ollut oikein, ei oo ollut yksinkertaisesti jaksamista ottaa kameraa esiin ja hövöttää teille, mutta nyt mä sen tein. Kiitti kun katsoitte tämän videon, painakaa peukkua, mä tarvin niitä, jos tykkäsitte. Ja muista käydä tilaamassa mun kanava. Ja hei, paina sitä kelloa, niin saat myös ilmoituksen aina, kun multa ilmestyy uusi video, niin pysytte paremmin ajan tasalla. Moikka!